No, aloitamme juhlan lapsellisesti. Heinolan koulusta on koottu 30 lapsen kuoro, esittävät lauluja, he tulevat lapset tulevat sisään nyt. Orkesteri on Tuomas Oraman orkesteri tossa. Esittävät laulu, taitaa päästä laulu ja minä tiedän. Kuora johtaa Satu Nipä, hän on siellä. Thank you.
perustettu 5 vuotta sitten. Ja laulaa naisen arjesta sekä unelmista ja kuulemma itse ironisesti ja huumorilla tällaisia naisia. Ja hieman asukkaiden eri haaveista on kysymys kahdessa laulussa. Näissä molemmissa juhlan lauluissa. Ensin tulee raha raha, joka on Abba Money Money. Ja toisaalta tulee sitten vanha swingi, joka on Mika Toivonen. Ja kuoroa johtaa Ulla Rekko. Ja nyt sitten on virtapiiri, eli ladies and gentlemen, ladies tonight, Ulla Rekko. Niin tienaa varmaan.
No niin, kiitoksia. Kiitoksia. Juhlayleisö, kiva, että viihdyitte täällä sotsafestivaalisessa juhlassa. 25 vuotta myöhemmin, niin on 200 vuotta sitten, että tullaan paikalle. Kiitoksia puhujille. Kiitoksia Ihamäelle. Kiitoksia Heinäluomalle. Kiitoksia kokille. Kiitoksia orkesterille. Tuomas Oramaalle. Kiitoksia Ulla Rengolle ja Virtapiirille. Kiitos lapsille ja Satu Nipulille. Kiitos tuottajille, Seija Heppinen, kiitos juontajille, Jussalle. Oikein mukavaa.